Aapelilla on huono olo. Ei isä. No mitä? Minulla on huono olo. Saitin me isä karkkia. Joo, mä tuun sulle tehtävä karkkia. Ne siinä sulle toperoneja. En mä isä tätä karkkia, en mä tätä karkkia halunnut. No mitä karkkia saa? No ota siihen me oikein toista karkkia. Näin siinä sulle karkki, ole hyvä ja ota. No en mä isä tätä karkkia, mä en halunnut, en mä ollut tätä karkkia. No onko sulla nyt parempi olla? No mä en ollut mitään karkkia halua. No miksi sä et ollut karkkia? Koska ei mulla oikeesti olekaan niin huono olla.